loistavasti tukemaan, mutta ei kuitenkaan saa Lepauksen syötöstä painettua kiekkoa sisään, mutta sieltä nelosketju uudestaan hakee hommaa päälle, mutta Embry katkaisee, hakee sinne syötön. Nyt on Aleksi Honka puolestaan paikassa ja siellä se on! Aleksi Honka täräyttää siitä kauden neljännen maalinsa. Ja mikäli äsken oli Kasimiri Jyrkes oikea oppisti tukemassa hyökkäystä, niin nyt sitä on tukemassa sitten Aleksi Honka. Saa sinne jättäsyötön ja laittaa limpun sisään. Se oli hieman heppoisesti kenties mennyt sisään Antti Leskiseltä, mutta yhtä kaikki Akatemia ottaa tärkeän johdon. Olivat väärässä tahdissa, kun taas toiseen päin Vaklinin paikka ja Johanon paikkoja, kun Vaklin syöttää Virralle. Ja Virta puolestaan kokeilee, että meneekö niistä patioista läpi vai ei, mutta ei ne mennä. Ja sitten seuraava päätyy ja näin! Leskinen roikuttaa eteensä ja Tiainen sitten vuorostaan lyö kiekon. Paluu kiekosta häkkiin ja 2-0 on JYP Akatemian johtolukemat. Johan oli melkoista kiekkoa, kun päästä päähän vastahyökkäyksiä viljeltiin. Ja lopulta sitten se on Riku Tiainen. Markkula kuitenkin vääntää siellä edelleen Kalliota vastaan ja tulee sieltä voittajana, kuten niin monta kertaa aikaisemminkin tällä kaudella näissä tilanteissa. Lehtola Markkulalle. Lehtolalle paikka ja upea maali kerrassaan. Samu Markkulalta loistava esityö ja Mikko Lahtela täräyttää siitä kauden 11 pönttönsä. Samu Markkula todella väkevästi vääntää Joni Kallion kanssa siellä päädyssä ja sen jälkeen antaa oivaltavan syötä Mikko Lahtelalle eikä Denis Saikkonen ole yhtään valmiina siihen. Aloituksessa ei kuitenkaan voita Mikko Lahtelaa, vaan näin ollen. Mutta Niemi saa kiekon katkaisen. Siinä nyt tulee kiekko pomppi ja viimeinen. Meneekö maaliin? Nyt näytetään, että ei ole maalissa. Olipahan ovela suoritus siinä Henri Niemeltä. Ja Niemi laittaa kiekkoa ja kyllä sinne puhelimeen mennään. Hienosti katkaisee. Katsokaa tämmöinen pieni siirto siihen. Ja Georgiev torjuu kiekon ylöspäin ja se pomppii sieltä. Mailakin lentää, kun MM-kisoissa ikään osuu tolppaan kiekko, mutta ei se näytä sisässä käyvän. Ja Georgiev on siellä pitkällään ja jaha. Siinä kun se nyt tarkemmin katsoo, niin tuo aivan loppu viimein siinä, niin kyllä se aika lähellä, että se olisi mahaliin mennyt, mutta olipa kerrassaan loistelias suoritus Henri Niemeltä ihan kaikkinen. Se näin syötön katko ja tästä sellainen ihan pieni siirto ja siinä myös Tiala loistavasti vain jättää kiekon ja Georgiev torjuu sen ilmaan ja sitten onkin soppa siellä valmis. Jotenkin nyt tulee sitten Wiegmanin puolelta ratkaisu. Videotuomarilla on soitettu, onko se maali? Ei se ole! Näin. Virta pyörittää ja hakee siihen keskustaan. Sieltä nousee puolustaja Jyrkens, mutta ei tilaisuusta tule sen suurempaa. Kumpulainen kuitenkin edelleen pitää ja nythän Sapkola ei ole mihinkään kiire. Pitäjätään vaan kiekkoa ja sieltä laukaus tulee ja se sitten myös maaliin menee. Se niin sanotusti tuo maali, se roikkui ilmassa, kliseisesti ilmaistuna, mutta yhtä kaikki todella pitkän hyökkäyksen Sapko pystyy vyöryttämään. Saa vaihdettua tuoretta Virta ja nimenomaan tämän tehokkaan kolmosvitjan sinne kehiin. Ja se tuottaa tuloksen, kun Janne Kumpulainen lyö kiekkoa sitten maalille ja sieltä ohjaus tulee. Patrik Virta on yksi maalin edessä seisomassa ja ohjaa kiekon komeasti aivan sinne yläpajatsoon. Loistava suoritus ehdottomasti. Vaklin pitää kiekon siitä huolimatta, että siinä akatemian pelaajat pääsevät sutimaan, mutta lopulta sitten tila käy liian ahtaaksi. Vaklin kuitenkin edelleen kiekossa. Nyt on Virta. Virta loistava syöttö. Kumpulainen ujuttaa, mutta Saikkonen tiellä, mutta ei auta enää, kun sieltä tulee Vaklin ja täräyttää kiekon häkkiin. Aivan maaginen syöttö siinä Patrik Virralta. Sellainen hidastettu lipuva eteen. Ja Kumpulainen ujuttaa. Sen vielä pystyy Saikkonen torjumaan, mutta sitten paluu kiekosta. Paluukiekosta Viljami Vaklin täräyttää sitten laatan sisään. Päätyy, mutta tällä kertaa ja tällä hetkellä se näyttäisi olevan ainoa ohje. Nieminen, hän pääsee sieltä Moravcikin ohi luvattoman helposti. Saa kiekko sitten uudestaan. Siellä on maali edessä paikka ja sinnehän se menee. Jälleen miehet ovat hukassa ja Mikko Lahtela sieltä sitten täräyttää illan toisen maalinsa. Otto Nieminen todella väkevästi pelaa ja hienosti löytää Lahtelan, mutta tosin ei siinä kyllä ihan mitkään tietokoneaivot välttämättä tarvitse olla, että miehen tuossa maalin edessä huomaa, nimittäin niin yksin on, mutta onpahan kerrassaan loistava viimeistely Mikko Lahtelalta.
Napakka syöttö Niemiseltä Lapaan ja Lahtella täräyttää sinne putken alle. Ja siinä on Saikkonen niin hyvin mukana kuin voi vain ikinä olla, mutta ei auta Tase Vaidon, koska pitkä vaihto tosiaan tällä kolmikolla alla ja rauhoittaa sen johdosta Suliin. Ja sitten lähtee Toivasen puolelta Akatemia, Ante Sapkon hyökkäys, kun loistavasti tulee sieltä ja ujuttelee kiekon rysään Tomi Vilenius. Upeasti vie sieltä mailan aluset ja sitten rystylle kiekko ja varmasti pesään. Toivaselle kiekko pelataan keskialueelle, jakaa siitä Vileniukselle laitaan ja sitten onkin aikamoinen show päällä. Siitä viedään Joona Ervingiä ja sen jälkeen rystypuolelle ja aivan ylösnosto. Todella kylmä viimeistely. Ja pari muutakin Akatemian pelaajaa. Niemi tulee alueelta sisään. Nyt lähtee keskustaan. Niemi loistavasti pelaa. Ampui! Ja mikä maali! Onko maali? Onhan se maali! Kyllä se kovasti näytti, että se maali olisi ollut. Ja siellä sitten niskalenkki otetaan. Ainakin meikäläisen silmät näkyy, että siellä on se verkko pöllynyt, mutta ei se sitten pöllynyt. Ei se sitten pöllynyt, vaan siellä se on hanskassa. Hanskassaan se on. Mutta onko se maali sisältä torjunta? Ei se. Ei, kun sieltä. Nyt on kyllä pakko mennä puhelimeen. Pakko mennä puhelimeen. Kyllä täällä meikäläisellekin sanat sekoilevat sen verran komeasti. Henri Niemiseen keskustaan tulee. Vie siitä Forströmiin ja sitten lähtee melkoisen terävä ranne laukaus ja katsotaanpa sinne, kuva ei ihan pysy perässä, sieltä jostain se kimpoilee. Ja Tiala ainakin nostaa saman tien kädet pystyyn ja lopulta sitten alkaakin siellä painiote, jossa Salonen toimii kapelimestarina Akatemian puolelta. Ja sitten tulee nopea ratkaisu. Siellä on Wiegman näyttää ja sehän on maali. Se on Henri Niemen kauden kolmas maali seitsemännessä ottelussa Mestiksen puolella. Sekuntia enää peliaikaa jäljellä. Maravčić siellä päätyy. Ei kuitenkaan saa kiekkoa. Salonen lähtee hakemaan taklausta. Onneksi jättää sen kesken, koska siitä olisi tullut vain sanomista. Dennis Saikkonen viimeisen torjunnan tästä pelistä ottaa, mutta voiton ottaa Sapko. Janne Kumpulainen, kultakypärä siinä vieressä. Voitto ottelu ja voittopisteet. 3-5 lukemat sinullekin tutusta Jyväskylästä. Miltä se tuntuu? Ei mitään. Hyvältä tuntuu kyllä. Että tärkeät pisteet meille tuota kotietua ajatella. Että mukava aina tulla pelaamaan tänne kotikaupunkiin. Mahtavat fiilikset. Vielä kairattiin hyvä voitto. Niin. Mikä siinä? Niin tuli tuossa toisella erätavalla kysyttyä Samu Markolta sama kysymys. Kysytään teikäläisiltäkin varmaan tuttuja tänäänkin. Katsomosta löytyy, niin kuinka paljon toi lisää virta? Kyllähän se aina lisää boostia tuo. Et tutut kaverit ja perhe on katsomassa, niin kyllä se aina tuo. Välillä saattanut mennä vähän ylikin sit se lataus. Tänään oli ihan hyvä syke. Hyvä syke ja se näkyy erityisesti teidän kentällä sen pelaamissa, nimittäin todella paljon pitkiä hyökkäyksiä, totta kai myös tehoja sen puolesta. Minkälaista oli pelata tänään Vilmi Wacklinin ja Patrick Viran kanssa? Ihan mahtavia nuoria poikia pelaamaan. Että, kiekko liikkuu hyvin ja jalka liikkuu, niin kyllä se tulosta tulee sitten. Että, paikkoja olisi ollut enempäänkin, mutta tänään onneksi saatiin sitten muutama. Niin, ettei ole kyllä ihan hirvittävän pitkään keskenään pelannut, kun Virta pelasi vasta toista ottelua, mutta siellä oli kaikkia aloituskuvioita sun muitakin jo ehditty miettimään, tai ainakin siltä näytti. Joo, kyllä. Että kyllä me vähän siinä ennen peliä kateltiin niitä, ja itse asiassa oli eka matsi vasta, kun me pelataan yhdessä. Että yllättävän nopeasti lähti sujuun, mutta ei siinä mitään ihmeellisyyksiä tarvita, että pistetään kiekko liikkeelle ja jalka liikkeelle, niin alkaa tapahtua kyllä. Mennään loppuun, Janne, siihen faktaan tosiaan, että nyt otitte nämä pisteet vielä, kun Jokipojat meni oma ottelussa häviämään, niin teillä on mahdollisuus kotiedon lisäksi ottaa vielä vähän paremmat asemat tuosta kotiedosta. Niin, no kyllä, mutta mennään peli kerrallaan tässä nyt, että on niin vähän runkosarjaa jäljellä. Tärkeintä on se, että oma peli kehittyy, että turha sinne sarjataulukkoon sillain tuijotella. Et tärkeintä on, että se oma peli paranee koko ajan. Et kevään tärkeimmät pelit on vasta edessä. Juurikin näin se menee. Ei muuta kuin kiitoksia ja koppia kohti. Joo, kiitoksia. Ja tervetuloa tänne Mestisottelun Jyppakatemia Sapko jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy siis Sapko voittoon lukemin 3-5. Ja mennään tästä ensimmäisenä päävalmentajien kommenttiin ja vierasvalmennuksesta Pasi Räsänen. Joo, erittäin laadukas ensimmäinen erä molemmilta joukkoilta. Pelattiin huippulätkää, kiekko liikkuu, miehet liikkuu ja
me pystyttiin sitten toisessa erässä vielä säilyttää ja saatiin siinä sitä myllytystä ja tehtiin niin kuin kaverilla oli vähän pitkää vaihtoa siinä ja niiden myllytyksen aikana tehtiin pari maalia ja sitä kautta päästiin niskan päälle. Viimeinen erä ehkä oli sitten, kun molemmat oli jo aika paljon uhrannut paukkuja, kun oli niin vauhikas peli, että se oli varmaan vähän sekavin, mutta tyytyväinen mä oon joukkueen sitoutumiseen siihen ja ennen kaikkea siitä, että ei hätkähetty nyt sitä 2-0 alkuun siihen ja pystyttiin tulemaan ja kaikki neljä kenttää pystyi luomaan paikkoja ja puolustettiin ihan hyvin, että harmittavia oli vaan tuo viimeinen maali, kun kiekko on meillä hallussa, sitten menetetään kaveri, tiedettiin kaverin vastahyökkäysvoima, niin siitä vielä annettiin niin kuin peli jännäksi ja sitä kautta niin kuin jouduttiin vielä puristaa siihen, että mutta tyytyväinen mä oon, viikon ainut peli ja 3 pistettä, niin ei tässä mitään, jatketaan matkaa. Ensi viikolla on sitten kova rutistus, 3 peliä ja ruvetaan keskittyä niin. Kiitos. Jatketaan Pasi sen verran sun kanssa, että tuo 3. vitja, mikä tähän peliin koottiin, niin vaikka onkin herrat ei toistensa kanssa ole hirveästi pelannut, niin melkoisen vahva esitys tänään. No joo, siinä on Vaklin ja toi Kumpulainen on pelannut nyt jonkun tovin siinä ja siinä on ollut Markkula ja nyt sitten Virta tuli tähän peliin. Aamujäänillä oli yhteistä kokemusta siinä, että sen verran, mutta soveltu siihen ketjuun ihan hyvin ja Markkula pelasi erittäin hyvän pelin taas sitten toisessa ketjussa ja toi siihen sitä luisteluvoimaa ja kiekollista taitoa, että ihan onnistunut ratkaisu. Kiitoksia ja sitten mennään kotijoukkojen päävalmentajan Jukka Ahvenjärven pakelle. Ensimmäinen erä oli sitä, mitä me haluttiin tästä ottelusta ja päästiin hyvällä energialla sisään tuohon ja päästiin kääntämään sitä peliä. Ja meidän suorahyökkäyspelaaminen oli sitä, mitä on odoteltu tuossa pitkään aikaa, eli sinivivan jälkeen ne miehet ja kiekot oli siellä maalilla, missä piti ollakin. Ja toinen erä oli tarkoitus selkeä puolustaa nopeasti, ei antaa sitä mahdollisuutta siihen vahvuuteen, mikä Sapkon tuossa pelaamisessa on tuo hyökkäysalueen pelaaminen, mutta me ei onnistuttu kyllä tänään siinä vaiheessa ollenkaan. 3. erään vaihdettiin vähän kokoonpanoja ja sitten viimeinen 10 pistettiin koko mylly ihan ympäri ja sen kautta vielä koetettiin päästä peliin ja saatiin onneksi yksi maali vielä tuohon, mutta torsoksi jäi sitten loppu. Kaikki varmaan jäi jäälle, mitä tuosta porukasta tänään saatiin irti, että siitä ei käy soimaaminen ollenkaan tuota joukkuetta, että hyvä joukko oli tänään vastassa ja Sapkolle onnittelut 3 pisteestä. Jatketaan Jusu sen verran myös pelaajanostojen kautta. Tänään esimerkiksi Riho Embrich niin osoitti hyvää pelinäkemystä, avasi hyvin hyökkäyksiä ja sitten Henri Niemeltä nähtiin myös sitten maali. Mitä mieltä näiden uusien tai tuorempien miesten esityksestä tänään tässä mestisvauhdissa? No nämä herrat on tuonut semmoista kiekollista varmuutta ja laatua sillä tavalla, että pienessä ja ahtaassa tilassakin pystyy pitämään sitä kiekkoa. Ja se on kuitenkin se iso juttu tässä mestissarjassa, kun pelataan, että vaikea on maalia tehdä, jos ei ole kiekossa kiinni. Tuonut meille semmoisen hyvän lisän tuossa ja tietenkin vielä vaatii heiltä, että kun on vähän vauhdikkaampaa tämä peli, että pysyy siinä rytmissä mukana 60 minuuttia, niin se on vähän haasteellista vielä, mutta äärimmäisen tyytyväinen tämän päivän esityksestä molemmilta herroilta. Ja sitten vielä näin lopuksi. Taistelu tiivistyy tuossa paikasta, että ei tunne 2 viimeisen joukkoon akatemia putoa. Miten tästä omat joukot valmistaa jatko? No me on eilen käyty joukkueen kanssa palaveri ja jokainen pelaaja tietää, mistä tässä pelataan. Ja kyllähän kyse on siitä, että joukkueena pitää vain yhdessä tehdä hommia ja keskittyä siihen omaan työhön. Että me ei voida hirveästi vaikuttaa siihen, että mitä muut joukkueet tekee ja mitä me ajatellaan, vaan se, että meidän fokus siinä omassa tekemisessä. Ja nyt on tärkeä vapaa viikonloppu palautella huolella tuossa ja sitten uusi viikko edessä tuoreena hyvällä energialla liikkeelle. Hyvällä energialla itse kukin viikonloppua kohti. Kiitos kaikille Elisa Fansitin katsojille. JYP Akatemia Sapko siis tänään 3-5.